Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Nyt tehdään makkaraperuna vuokata. Mun hieno värikäs vuokani täällä odottaa oikein sitä, että mitä sitä herkkuja tähän laitetaan. Ne aloitetaan siitä, että laitetaan sipulit, perunat ja porkkanat, vähän öljyä, suolaa ja pippuria ensin vuokaa tuonne uuniin kypsymään. Sen jälkeen lisätään sitten vasta muita aineksia. Juurekset ovat tommosia puolikypsiä, 200 astetta ja semmoinen vajaa 40 minuuttia mulla oli nyt ne tuolla uunissa. Nyt mä laitan sen pinnalle sitten pastakastikkeen, saadaan se hyvä mehukkuus. Ja tätä ohjetta voitte sitten varjoida hyvinkin helposti, että tänne voi laittaa mukaan vaikka vähän sieniä ja mitä sitten haluattekin. Tämän jälkeen lisätään kerros makkaraa, sitten tulee oliiveja ja juusta raastetta ja sitten mä laitan uudelleen uuniin se kuortumaan sinne 200 asteeseen. Sitten laitetaan vuokka uudelleen uuniin. Olkaa varovaisia aina näiden kuumien vuokien kanssa, ettei tule mitään vahinkoa. Parisata astetta ja sinne 20 minuuttia, että se juusto kuortuu sille oikein kauniisti. Ui, upea kuortus on valmis. Tärkeää, kun juustoa kuorotetaan, että kuorotetaan sitä niin oikealla tasolla, että jos se menee vähänkin liian tummaksi, niin se alkaa maistua vähän pahalta. Basilikaa vielä pinnalle ja sen jälkeen mä rouhin hiukan pippuria. Vähän oliiviöljyä vielä tosta, me saadaan kivasti tuo oliiviaromi esille. Näin lähti viikko käyntiin ja sitten huomenna tiistaina siirrytään broiler-ruokien pariin. Nähdään silloin. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.